Me ollaan tosiaan tosi nuori yhdistys vasta tuossa alkuvuodesta perustettu. Ja me ollaan pidetty tässä kaksi tapahtumaa aiemmin. Lasten tapahtuma tuossa Siltasaaressa ja sitten Hoilonkatu Burger-tapahtuma tuossa Hoilonkadulla, mistä Tuotto Kusmiku kävi siis tekemässä burgerit ja saatiin sit siitä pieni osa yhdistyksen hyväksi. Ja se kaikki tapahtumat on ollut tosi hyviä ja ihmisiä on ollut tosi hienosti, että tosi mukavaa, että meidät on otettu näin hyvin vastaan. Ja nyt tämä on meidän kolmas tapahtuma ja selvästi edelleen meillä on hienosti porukkaa täällä ja se on kiitos siitä. Ja kiitos tosiaan kaikille jäsenille, ketkä on lähtenyt tukemaan meidän toimintaa. Ja olen siitä tosi kiitollinen, että tämä yhdistys on ollut mun haaveena jo vuosia, koska eläimet on mulle, eli tosiaan olen Sallamari Simpanen, on mulle tosi tärkeitä ja on yhdistyksen puheenjohtaja. Ja hienoa, että saadaan niin kuin eläinten ääntä julki ja tietysti tällä tapahtumalla kaikki, ketkä tähän osallistuu, niin osoittaa sen kunnioituksen metsän eläimille, mikä niille kuuluukin. Ja mä ajateltiin aloittaa tää tapahtuma nytte laulamalla Heinillä härkien. Ja sen jälkeen Rovasti Ahtipeltonen julistaa julistuksen. Kiitos paljon. Niin, hyvät ystävät. Minulle tämä ei ole ihan ensimmäinen kerta näissä julistuksissa, mutta kyllä tämmöisessä tilanteessa ensimmäinen. Mä olen tuolla Vierumäen siis Oinassillassa ja sitten siellä metsästysmajalla julistanut metsän eläimille, lähinnä riistaeläimille joulurauhan jo yli 20 kertaa vuosien mittaan. Olisiko 23 tai 4, ei ihan varmaan edes muista. Mutta tämä on nyt ihan tämän tyyppisenä ensimmäinen kerta. Ja vielä sanoisin ihan tästä joululaulusta, joka on minulla ainakin hyvin tärkeä, tämä Heinillä härkien kaukalon. Sehän ei ole suomalainen alun perin, se on ranskalainen joululaulu, mutta sanoma on semmoinen, joka minusta kytkee sekä joulun että pääsiäisen hyvin yhteen, ja ne kuuluvatkin yhteen. Siinä on Heinillä härkien kaukalon, ja sitten on vielä lopussa ristillä rinnalla ryövärin nukkuu uhri puhtahin. Ja siinä on erittäin vahva joulun sanoma, ja sen tähden tämä onkin mainio joululaulu tässä yhteydessä. Ja siinä myöskin eläimet ovat mukana Heinillä härkien, joiti siinä alussa. Ja lauletaan, jos mä koitan olla vähän kanttorinakin. Onko täällä ketään kanttoria? Ei taida olla. No niin, tulkaa mukaan. Heinillä härkien kaukalon nukkuu lapsi viaton. Enkelparven tie kohta luokse vie. Rakkautta suurin takasomaan. Helmassa äitinsä armahan nukkuu poika Jumalan. Enkelparven tie kohta luokse vie. Rakkautta suurin takatsomaan. Keskellä liljan ja ruusujen nukkuu Herra ihmisen. Enkelparven tie kohta luokse vie. Rakkautta suurin takatsomaan. Ristillä rinnalla ryövärin nukkuu uhri puhtahin. Enkelparven tie kohta luokse vie. Rakkautta suurin takatsomaan. Me olemme muuten saaneet erittäin hyvän sään myöskin. Ajattelin, että jos olisi satanut vettä, niin se olisi toinen ääripää. Tai jos olisi 20 astetta pakkasta, se olisi toinen. Mutta tämä 3 tai
olisiko 4 astetta pakkasta, on kyllä todella sopiva. Kolme näyttää tuolla, joo niin onkin joo, kyllä. Olen itse viettänyt Afrikassa, Etiopiassa perheineni 11 joulua. Ja monta kertaa siellä ajattelin, että kyllä ollaan siellä paljon lähempänä sitä alkuperäistä joulun maastoa taikka miljöitä, jos näin voisimme sanoa. Meillähän kuitenkin tämä lumi on tärkeää. Hyvin monissa joululauluissa se lumi tulee esille, muun muassa hanget on kanget, korkeat, nietokset ja niin edelleen. Niitä on useita joululauluja, joissa on tärkeänä lumi. Meillä on nyt sitä ihan tarpeeksi ja toivottavasti sitä riittää vielä ihan jouluun astikin. Nyt on ilmeisesti tulossa hiukan lauhempi vaihe, mutta se ei kestä pitkään. Niin siellä ihan se alkuperäinen joulutunnelma on helpompi saavuttaa kuin täällä, vaikka niin emme täällä kyllä ajattele, koska lumi on meille niin tärkeä. Ja muistan oikein hyvin, kuinka joulupäivänäkin katselin ihan kodin pihamaalla siinä, kun meni ohitse Etelä-Etiopiassa, asuimme silloin ohitse karjaa ja siinä oli aaseja mukana ja oli lampaita ja vuohia. Kyllä siinä ajattelin, että eiköhän tämä ole sitä joulua todellisesti, joulun tunnelmaa, mitä alun perin todella oli siellä Betlehemissä. Ja siihen liittyi kuumuus ja pöly ja likakin, voi sanoa näin, ja monenlainen hälinä siihen joulunviettoon silloin ensimmäisenä jouluna. Se, mitä me Raamatusta, nimenomaan jouluevankelmista Luukkaan 2. luvun mukaan luemme, niin jotakin niitä tuntumia todella siitä saamme kokea, millaista se joulu on ollut noin ulkonaisesti, myös sään ja luonnon puolesta. Elikkä nyt kun ajattelemme näitä eläimiä, niin tai salvaari puhua metsän eläimistä, mutta eikö tässä kaikki eläimet oteta huomioon? Kaikki otetaan huomioon, joo. Siellä Oinassillassa ja Vierumäen metsästysmajalla oli kyse nimenomaan metsän eläimistä, mutta nyt on kyllä kaikista eläimistä kyse. Ja kyllä ihan tänä aamunakin, kun lähdimme liikkeelle metsäpolulle, katsin, että mitähän eläimiä siellä yleensä on nyt liikkeellä. Paljon ei näy, mutta muun muassa lumikon jälkiä näkyi ja tietysti jäniksen ja vähän vanhempia ketun jälkiä myöskin. Meidän asumme tuolla Alarajavirin rannalla, jo yli 31 vuotta asuttu ihan metsän keskellä ja kyllä metsä ja luonto on siellä kaikkialla ympärillä hyvin vahvasti. Niin olemme myöskin joskus siellä ilveksen jälkiä nähneet. Kerran ainakin oli ihan meidän talon nurkalta kulkenut ilves, mutta en ole ikinä päässyt näkemään, vaikka ääniä olen kyllä kuullut. Moni on varmaan nähnytkin ilveksen, mutta minä en ole sattunut koskaan näkemään. Että tällaisia metsäneläimiä. Mutta nyt on erikoisesti lintujen talviruokinta, kun on meneillään, niin tänä talvena olen ihmetellyt, kuinka paljon on urpiaisia. Meillä oli nytkin ollut muutamana päivänä jopa 50 kerralla ja aikaisempina vuosina, olemme siis 31 vuotta siellä asunut, niin tällaisia urpiaismääriä on näkynyt. Sitten oravia on parhaimmillaan 4 yhtä aikaa ja tässä on meidän eläimet, kotieläimet, jos sanois näin, ja nämä tuovat myöskin joulun hyvin lähelle, vahvasti lähelle. Tietysti tiaisia on ja närhiä käy muutama. Kaikki saavat kyllä jouluna vähän erikoiskohtelua. Meillä on tarkoitus antaa ainakin jotain sellaista kuin pähkinärouhetta, joka on sitä parasta laatua, mitä linnut ja varmaan oravat ja närhetkin voisivat saada. Eli tällaista on nyt ainakin suunnitteilla myöskin. Eläinrauha. Kun ajatellaan, että joulu on rauhan juhla ensinnäkin, ja tänä aikana maailmassa on äärimmäisen syvästi rauhattomuutta. Me tiedämme sen, siitä ei tarvitse enempää puhua, ja sitä ei ole kaukanakaan meistä, se on lähellä. Ja monet ovat hyvin peloissaan, että mitä tämä rauhattomuus voi tuoda mukanaan. Ja
se pelko voi olla kyllä ihan aiheellistakin. Mutta ensimmäisen joulun sanomahan nimenomaan oli keskeisesti, älkää pelätkö. Minä tuon teille suuren ilosanoman. Ja se on rauhan sanoma. Siellä tämä tulee esille jouluevankeliumin yhteydessä jo siellä enkelten ilmestyessä paimenille. Ja kaikki oli, jos sanoisi näin, se oli hyvin maalaista, hyvin luonnonläheistä kaikki siinä myöskin jouluevankeliumissa. Luonto tulee vahvasti esille lähelle. Ja sitähän me ja myöskin luontoystävät kaikki tavoittelee, että saisimme sen tämän luonnon monimuotoisuuden yhä vahvemmin näkyviin ja esille. Sitä itsekin aina iloitsen siitä, kun sitä monimuotoisuutta näkee. Ja sitten on murheiden aiheita siinä, että monimuotoisuus on yhä vähenemässä myöskin Suomen luonnossa. Siellä Oinassillassa aikaisemmin oli Esko Rantanen, joka on jo edes mennyt. Hän julisti siellä, tavallaan minä olin siinä niin kuin mukana, mutta hän julisti tavallaan sitten sen joulurauhan metsän eläimille. Nyt minä voin julistaa sitten sen joulurauhan eläimille, sanotaan nyt täällä Heinolan alueella. Sovitaanko niin? Heinolan alueella julistan täten tämän joulurauhan alkaneeksi, vai voisiko se alkaa tänään ihan kirkon kello soidessa? Tulee vaan mieleen, että nyt sopisi oikein aloittaa, vaikka siellä se alkoi kyllä vasta sitten ihan jouluaattona ja kesti tuonne Tapaninpäivään saakka, kun oli metsänelämästä kysymys, mutta eiköhän vähän pidetä sitä ja nyt se saa alkaa sitten tämä joulurauha. Julistan täten tämän joulurauhan eläimille alkaneeksi ja siunausta teille kaikille, jotka olette tulleet tänne mukaan. Tällaista julistusta ei missään kirkon käsikirjassa ole. Minä ajattelin, että pitäisikö etsiä, löytyykö, mutta sitä ei ole. Mutta menköön tällä tavalla vähän epävirallisesti tämä julistus näin. Siunausta kaikille. Kiitos tosi paljon, Ahti. Arvostan kovasti, että tulit tänne. Kiitos paljon. Meillä on tosiaan klökiä vielä tuolla, että jos haluaa ottaa, niin sieltä voi ilman muuta hakea. Kiitos paljon.